Tervetuloa Puheneen B2B-podiin. Tässä jaksossa vieraana on SmartPipen tutkimus- ja tuotekehitysjohtaja Mikko Eskola. SmartPipe on suomalainen puhtaan teknologian yritys, joka kehittää ja valmistaa maailman parhaita mikrobipohjaisia puhdistusratkaisuja kiinteistöjen ja merenkulun jäteongelmiin. Suomessa valmistettuja ratkaisuja hyödyntävät jo 100 kiinteistöt ja useat laivat. SmartPipen tavoitteena on pienentää rasva- ja öljyjätteestä syntyvää rasvajalanjälkeä kiinteistö- ja alus kerrallaan globaalilla tasolla. Mä voisin palauttaa itteni siihen tilanteeseen silloin, kun mä seisoin siellä erään hyvin merkittävän amerikkalaisen meriteknologisen jälleenmyyjän pihalla. Ja mä otin siitä firmasta ulkokuvan ja mietin, että tossa se nyt on. Ja mulla on luvattu tasan 60 minuuttia aikaa mennä kertoo mun juttu. Vähän tyyliin, tuu nyt sitten. Ja tietysti kun ei sitä voi sitä painetta millään tavalla ottaa pois. Se jollain tavalla vaan oli siinä ja sitten mietti, että okei, no tämä on itse asiassa kertaalleen nähty. Mä olen aikaisemmin käynyt siellä 2008 vuonna ja silloin mulla oli eri paletti salkussa ja mä en saanut oikein vastakaikua ja tässä oli vähän ehkä sitä kaikua vielä sieltä sitten vuosien takaa, mutta menin sisälle ja mulla oli tarkoitus tavata tämän firman toimitusjohtaja ja mut sitten talutettiin sinne isoon neuvotteluhuoneeseen ja kunnes mä tajusin, että firman perustaja ja omistaja oli myöskin paikalla. Hän oli myöskin halunnut tulla kuuntelemaan mun juttua. Ja siinä tietysti vähän sitten paineet kasvoi ja rupesi miettimään, että no niin, että tässä on nyt sitten näytön paikka ihan oikeasti. Mutta siitä se sitten lähti ja 60 minuuttia oli varattu ja semmoinen reilu pari tuntia me sitten juteltiin ja kaikki meni hienosti maaliin. Meillä oli sanotaan näin kotiläksyt tehtynä ja kotiläksyt on semmoinen tosi tärkeä juttu, mikä on tässä niin kuin aikojen saatossa niin tajunnut, että sen merkitystä ei voi niin kuin enempää alleviivata, että ne pitää tehdä kunnolla ennen kuin lähtee tuonne maailmalle. Jos ei jotenkin lyhyesti vielä tiivistäisi, niin pystyykö sanomaan, että mikä oli se suurin ero ihan konkreettisesti sitten vuoden 2008 ja nyt sitten taas tämän vuoden välillä? Kyllä mä edelleen palaan niihin, että meillä oli, siis tuote oli toki erilainen ja ajat oli toisenlaiset, mutta ja varmaan on semmoista omaa kehityskaartakin tullut niin kuin tässä vuosien varrella, että on tullut ikää ja vähän enemmän harmaata hiuksia ja toivottavasti uskottavuutta, mutta kyllä mä luulen, että nyt oli mietitty ja virheestä oli opittu paljon. Eli kun niitä on tehnyt riittävän paljon, niin myöskin niistä täytyy sitten jotain oppia ja ne täytyy sitten laittaa niin kuin eteenpäin sillä tavalla, että niistä pystyy niin kuin jollain tavalla niin kuin hyötymään sitten. Mutta tosiaan kun huomioi, että ne mahdollisuudet, mitä meillä on, että Miami nyt kuitenkin on maailman risteilypääkaupunki, että vaikkei siellä niitä laivoja nyt ole kuin ehkä 6 tai 8 samana päivänä ja siihen laskee sitten vielä kaikki isot superjahdit sun muut, niin ne piirit on sellaiset, että kun niihin verkostoihin pääsee kiinni, niin toisaalta tavalla sieltä täytyy tuntea ihmisiä, mutta sitten kun sinne verkostoihin pääsee, niin ne on todella isot ne mahdollisuudet. Ja sitten taas toisella puolella, että pitää muistaa se, että tuottajan pitää oikeasti olla kunnossa. Se pitää olla niin kuin kerta kaikkiaan, että yksi asia huonosti, niin koko paletti sortuu. Että niin kuin jenkkiläiset sanoo, että you're dead in the water. Ja siinä se. All right, mutta hyvä. SmartPipe Oyn tuotekehitysjohtaja Mikko Eskola, tervetuloa Puheen B2B-podiin. Kiitokset tästä mahdollisuudesta. Lähdetään vielä siitä, ennen kuin mennään nyt SmartPipeen enemmän, niin haluatko lyhyesti vielä kertoa sitten oman taustan? Joo, mä oon tosiaan aika paljon tuolla oleillut ulkomailla lapsuuteni ja opiskeluaika pitkät pätkät ja tuolla sitten 90-luvun puolivälissä niin siirryin tuonne risteilymaailmaan. Mä oon ollut ihan laivan päällä erilaisissa tehtävissä töissä ja sieltä sitten noissa ympäristöteknologisissa jutuissa olin monta vuotta niiden kanssa tekemisissä laivan päällä ja sieltä siirryin sitten maapuolelle 2000-luvun puolivälissä ja sieltä on sitten eri tehtävissä menty eteenpäin. En aina sano, että olisi kiivetty, kun siinä on ollut ylä- ja alamäkiä, mutta sanoisin näin, että on sitten, ja sitten mä olin suomalaisen ison teknokemian yhtiön palveluksessa 11 vuotta tarkalleen ja sieltä on ehkä nyt ammennettu sitten myöskin sitä osaamista, että mitä me tänä päivänä tehdään ja hyvässä mielessä niin
löydetty paljon sitä osaamista, mitä tänä päivänä sitten me hyödynnetään. Että. Jos sun jollain tavalla pitäisi vielä kuvailla sun omia mielenkiinnon kohteita tässä niin kuin vuosien saatossa, niin pystyykö sieltä nostaa jotain semmoisia tiettyjä selkeitä? Kyllä mä näkisin, että varmaan noi risteilylaivat on ollut tietysti mun urallani niin kuin merkittävässä asemassa ja sanotaan, että sieltä sitten vielä noi tämmöiset erityisesti nyt sitten ympäristöteknologiset ratkaisut, eli mitkä liittyy sitten taas vedenkäsittelylaitteisiin, jäteveden puhdastuslaitteisiin, kaikkeen siihen laivan päälliseen teknologiaan ja sen oikeastaan se on semmoinen ala, mikä säännökset menee hirveän hitaasti eteenpäin, mutta sitten taas vastaavasti niin siellä on paljon ratkaistavia asioita ja ne on semmoisia, mitä ei niin kuin päivänä yksi pysty ratkaisemaan kukaan, vaan sitten sitä myötä, kun säännökset tiukkenee ja nyt ei enää saakaan käyttää jotain tiettyä ainetta tai ei saa enää päästää tietyn tasoista jätevettä mereen tietyillä alueilla ja säännökset on tosi monimutkaisia, niin se on semmoinen todellinen viidakko. Mutta sitten taas toisaalta, että kun sieltä löytää semmoisia kapeita ratkaisuja ja teknologisia juttuja, mitä on mahdollista viedä eteenpäin ja ehkä jalostaa jopa tuotteeksi asti, niin se on äärettömän mielenkiintoista. Että kyllä mä sanoisin, että tämä on niin kuin, mä toimin aina niin kuin siltä pohjalta, että tätä tehdään rakkaudesta lajiin. Ja pitää olla innoissaan sitä, mitä tekee. Ja sitä kautta niin saa myöskin niitä tuloksia. Ja sitten se on kauhean palkitsevaa, kun joskus jopa onnistuu. Mä sanon tämän sen takia, että aina ei kaikki mene maaliin. Ja 10 ideasta 8 on varmaan sysi huonoa. Ja semmoiset huonot ideat, niin kannattaa ampua alas mahdollisimman nopeasti, kun ne maksaa penniikä. Niihin ei kannata mennä rakastumaan, että se on huono tie. Mikä niissä risteilyaluksissa on se juttu, mikä kiehtoo? Pystyykö sitä jotenkin valottamaan? No se on erittäin kompleksinen maailma. Että se on nyt nykyään, kun ne on tuossa, jos miettii ihan näitä viimeisiä, mitkä on tuosta Turun telakaltakin lähtenyt ja siellä on niin kuin tuhansia ihmisiä kyydissä. Ne on hirveän isoja teknologisia mestarinäytteitä ja sitä voisi mieltää, että ne on isoja hotelleja. Joo, sen ymmärtää kaikki. Mutta sitten kun miettii sen niin päin, että se iso hotelli, missä on henkilökuntaakin tuhansia ja matkustajia vielä enemmän, niin se koko ajan liikkuu. Ja se on ympäri maailmaa ja sen pitää huomioida erilaisia maailmalla olevia säännöksiä. Ja sitten sen operaation kaikilta osin sen hotellin pitää pyöriä. Siellä pitää olla uniformuja, siellä pitää olla ruokaa, siellä pitää olla juomaa ja siellä pitää olla polttoainetta ja sitä pyöritetään isolla sähkövoimalaitoksella ja se vie hirveästi sähköä. Ja kun ne on tuommoisia Las Vegasin tasoisia valaistuksellisia monumentteja, niin siellä on, mä en koskaan lakkaa niin kuin hämmästelemästä, että kuinka monta ammattikuntaa siellä on, että siellä voi olla jääballeriinasta, sanotaan jääveistäjästä kaiteen ylläpitäjäkaveriin töissä ja siellä on hirveän monen eri alan ihmisiä, että siellä on täysmittainen sairaala, siellä on merenkulkuhenkilöstöä, siellä on teknistä henkilöstöä, siellä on nestekaasulaitteistojen ylläpitohenkilökuntaa, noin niin kuin ihan kun rupeaa miettimään, niin se on enemmän kuin pieni kaupunki ja se vie enemmän kuin pienen kaupungin sähköt. Et sehän on valtavan mielenkiintoinen maailma ja sieltä kun sitten löytää sen oman kapeen juttu, se mitä lähtee viemään eteenpäin, niin se on älyttömän mielenkiintoista. Joo, mutta hyvä. Voisi tosiaan mennä nyt sitten tähän teidän yritykseen eli SmartPipeen, niin jos lähtee vielä siitä, että mistä tämä nimi SmartPipe, mistä se tulee? Mikä tarina siinä on taustalla? No tämän yrityksen aikana on perusti Ikäheimosen Pekka ja Kekäläisen Juha, mun hyvät kollegat ja heillä oli hyvä idea lähteä viemään eteenpäin tämmöistä mikrobiologista ratkaisua putkista huoltoon niin, että sen tuotteen sisältävät mikrobit käyttää niin kuin putkeen kertyvää ja putkesta löytyvää orgaanista jäämää ja rasvaa ravinnokseen. Ja sitä kautta sitten lähtivät niin kuin viemään tätä ensimmäistä ideaa eteenpäin. Ja mä luulen, että se tuli siitä, että tämä on ikään kuin tämmöinen älykkäästi ilman vaarallisia kemikaaleja
hyödyntävä ratkaisu. Ja mä luulen, että se smart tulee lähinnä sieltä, että sitten me ollaan jouduttu, niin kuin sanotaan, miettimään se, että ollaanko me vaan sitten älykkäiden ratkaisujen tavaratalo, mutta me toimitaan niin kapealla segmentillä, että meillä on tavaratalo vielä aika pitkä matka, että sieltä se nimi tulee. Mikä sitten taas oli se syy, minkä takia aluksi mietittiin sitten näitä mikrobeja? No se on varmaan tullut siitä, että perinteisestihän, jos lähdetään ihan tuosta putkimaailmasta liikkeelle, niin perinteisesti noita putkitukoksia ja putkia on avattu hirveän vahvoilla myrkyllisillä kemikaaleilla, jotka on ollut ympäristölle haitallisia. Ja vaikka periaatteessa Suomessa on ihan maailman huippuluokkaa oleva niin kuin vedenpuhdistusinfra ja me ollaan varmaan Pohjoismaat on ainoita, missä huuhdellaan WC:tkin juomavedellä ja vesi on kuitenkin niin kuin tulevaisuudessakin semmoinen voimavara, mikä tulee olemaan enemmän ja enemmän kiven alla niin sanotusti, niin se tuli varmaan siitä, että lähdettiin miettimään sitä, että miten sitä kemian käyttöä voitaisiin vähentää, koska totuus on kuitenkin se, että maailmassa käytetään todella paljon kemiaa ja kemiaa tarvitaan, sitä tarvitaan puhtauteen, hygieniaan ja kaikkeen tällaiseen, mutta sitten se, että sen käyttö on monelta osin ollut sellaista, että se on ollut vähän ehkä holtitonta ja laitetaan vähän vielä, että se toimisi paremmin. Ja täytyy aina sitten muistaa, että ne aiheuttaa sitten tietynlaisia asioita ja ei se ole mikään salaisuus, mutta jokaisessa meidän elimistössä veressä kiertää paljon erilaisia haitallisia kemikaaleja tänäkin päivänä, mistä ne on tullut, onko ne tullut tekstiileistä vai ihon läpi vai miten, että kaikki tämä tämmöinen on varmaan lähtenyt sieltä tosiaan, että onko joku keino, että me voitaisiin edes yhdellä asialla vähän parantaa tätä juttua. Ja mä luulen, että se oli niin kuin heidän tämmöinen niin kuin alkuperäinen ajatus. Mistä nämä mikrobit sitten tuli kuvioihin? No, sanotaan, noin mikrobit, nehän on tommosia täysin vaarattomia basilluskantoja ja se on teknologia itse asiassa, sehän ei ole mitään uutta teknologiaa, että se ehkä saattaa jonkun kuulijan yllättääkin, että ei tämä ole mitään uutta. Näitä on käytetty jäteveden puhdistamoissa näitä samoja mikrobikantoja jo tuolta 40-luvulta asti. Eli ne on jäteveden puhdistuksen eri vaiheissa, niin niitä on hyödynnetty. Ne syö käytännössä sitä jätettä siitä vedestä pois ja sitten se erilaisten vaiheiden ja filtteröintien vaiheiden jälkeen päätyy taas meidän käyttöön. Nyt sitten oikeastaan se, mikä meidän ajatus oli, että me hyödynnetään tätä samaa teknologiaa, mutta me ollaan oikeastaan menty siitä pari askelta vielä ehkä, no en sano sivulle, mutta pari askelta ehkä eteenpäin vielä, että me ollaan mietitty, että kun erilaiset mikrobikannat, erilainen mikrobityyppi, sanotaan yksi mikrobiperhe pystyy ratkaisemaan vaan tiettyjä asioita ja toinen mikrobiperhe pystyy ratkaisemaan toisenlaisia asioita, niin mitä me käytännössä tehdään on, että me yhdistellään erityyppisiä tyyppejä, jotka ratkaisee sitten erilaisia ongelmia. Eli näitä ongelmia voi olla ei pelkästään putkistossa olevat ongelmat, vaan sitten voi olla erilaisia hajunpoistokohteita. Sitten on, mistä puhutaan tämmöisestä probioottisesta puhdistuksesta, eli traditionaaliseen tämmöisen ihan perinteiseen puhdistusaineeseen laitetaan näitä mikrobeja, jotka sitten tehostaa sen puhdistuksen efektiä. Tämä on nyt niin kuin tämmöinen kasvava trendi tänä päivänä. Ja paljon muita tämmöisiä käyttökohteita, missä pystytään niin kuin hyvällä tavalla. Ja näähän on täysin niin kuin turvallisia, täysin niin kuin vaarattomia ihmiselle. Et sitä voisi oikeastaan sanoa sillä tavalla, että tässä oikeastaan mitä tässä tapahtuu on, että ne hyvät tyypit syö ne pahat tyypit. Eli ne pahat mikrobit jää niin kuin alakynteen. Et se on oikeastaan, niin kuin, jos ihan pitäisi niin kuin rautalangasta vääntää tämä juttu, niin se on oikeastaan se, mitä tässä tapahtuu. Että ei se ole sen monimutkaisempaa. Ja jos sen jollain tavalla vielä sitten tiivistää, niin voiko sanoa, että teidän tavoitteena nimenomaan on just se, että miten ympäristölle ja viime kädessä myös sitten ihmisille haitallisia kemikaaleja voitaisiin käyttää vähemmän? Kyllä, se on just se. Ja se on oikeastaan noiden mikrobien ja tämmöisen bioteknologisien ratkaisujen hyödyntämisessä, niin se on tosi tärkeää niin kuin myöskin muistaa se, että nämä ei ole millään tavalla niin kuin täysin
maailmaa syleilevä ratkaisu yksistään, vaan tarkoittaa sitä, että pitää myöskin hyvin tarkkaan ymmärtää, että mihin ne kykenee, ja sitten pitää ymmärtää, että mihin ne ei kykene. Siellä on paljon asioita, että ne on hirveän herkkiä, ne on eläviä otuksia, ja ne toimii tosi hyvin niin kuin sanotaan suurin piirtein semmoisessa niin kuin neutraalissa pH-ympäristössä, eli happamuusympäristössä, että sitten jos tulee liian hapanta ympäristöön, niin ne hidastuu. Ja sitten taas jos menee liian korkeaksi se pH-arvo, niin se myöskin rajoittaa sitä, niin kuin sitä toimintaskaalaa. Mutta sitten on toinen, että sitten on ihan lämpötila. Että kun ne on eläviä olentoja, niin myöskin siellä niin lämpötilalla on hirveän suuri merkitys. Eli jos lämpötila menee liian alhaiseksi, niin niistä tulee hitaita niin kuin ihmisistäkin kylmässä. Ja sitten taas, jos mennään tosi kuumiin lämpötiloihin, niin ne kuolee. Eli tässä pitää niin kuin huomioida tämmöisiä ympäristötekijöitä sit paljon ja sitten niiden hyödyntäminen esimerkiksi tuolta putkistossa, niin meidän pitää aina muistaa se, että kun sinne viemäriin menee esimerkiksi, sinne menee niin kuin desinfiointiaineita ja pesuaineita, niin jos siellä on niitä mikrobeja, joita me yritetään hyödyntää, niin se kanta pienenee koko ajan, kun niitä vähän niin kuin huuhdellaan siellä pois. Ja siinäkin tullaan siihen, että semmoinen, kun näitä annostellaan esimerkiksi tuonne viemäreihin, niin se semmoinen säännöllisyys on hirveän tärkeää, että se kanta pysyy vahvana ja silloin se pystyy niin kuin hyödyttämään. Ne on erittäin työteliäitä tyyppejä, mutta niille pitää antaa myöskin siihen olosuhteet ja sitten mennäänkin jo vähän sinne rakettitieteen puolelle. Niin itse asiassa, jos vielä miettii silleen yrityksen näkökulmasta, niin kuinka tärkeää sun mielestä on just se, että yritys ymmärtää, että mihin se oma tuote tai palvelu sopii ja mihin se taas että selkeästi ei sovi? Kyllä mun mielestä se on ihan kaiken lähtökohta. Eli meidän täytyy kuitenkin kaikessa liiketoiminnassa, mitä tehdään, niin täytyy lähteä niin kuin sieltä asiakkaan tarpeista ja meidän täytyy pyrkiä ratkaisemaan asiakkaalle joku konkreettinen ongelma tai sanotaan nurkan takana lymyilevä ongelma. Että esimerkiksi viemäri puolella, niin se on tosi tärkeää, että niin kuin ennaltaehkäisevästi tehdään näitä asioita niin, että ne ei esimerkiksi siellä rasita putkistoa tai sitten menee tukkoon ja tulee tulvia ja sitten asukkaat joutuu muuttamaan kokonaan pois hetkeksi aikaa, kun siellä sitten avataan viemäreitä tai joudutaan tekemään kokonainen viemäriremontti. Eli tällä on paljon niin kuin merkitystä sillä ja se on vähän ongelmallista sikäli, koska kaikki me ihmiset, niin me tykätään ajatella, että kun se on poissa silmistä, niin se on poissa mielestä, eikä siitä tarvitse sen enempää ottaa stressiä, kunnes se stressi on sitten keittiön lattialla. Ja sitten tullaan just siihen, että tämä on vaikea kuvantaa ihmisille, mutta mitä me aika paljon tehdään tänäkin päivänä, niin me kuvataan niitä putkia ja me näytetään aika paljon siitä, että okei, tältä siellä näyttää nyt ja me voidaan auttaa tässä asiassa ja kuvantaa sitä tilannetta sitten, että jos ei sille mitään tee, niin sitten saattaa olla tämmöisiä asioita, mutta tämä tehdään niin kuin tosiaan silleen, että tämä on todella niin kuin läpinäkyvää ja tehdään niin kuin asiat silleen niin kuin oikeasti kunnolla joka kerta. Yksi semmoinen asia mikrobeihin liittyen, mikä saattaa yleisössäkin nyt useammalla olla tuttu, jos miettii ihan suoliston mikrobeja. Ja siitähän paljon siis uutisoidaan myös, että minkä takia se on tärkeää, että suoliston mikrobiomi on kunnossa. Että suolistossa sitten olisi näitä hyviä bakteereita ja mahdollisimman vähän sitä huonoja bakteereita. Niin pystyykö tästä tekemään jonkun semmoisen vertauksen myös sitten tähän teidän ratkaisuun? Tai teidän siihen, että minkälaisia putkistoja te tavoittelette? Joo, ja siis toihan on jännä juttu, että kun sä mainitsit tuon mikrobiomin, niin nehän on aina ihan uniikkeja ympäristöjä. Ne on niin kuin DNAltaan täysin ainutlaatuisia ja ainutkertaisia. Ja sitä kautta niin tuossa on itse asiassa ihan selkeä yhteys tuohon, että kun ihmiset ottaa näitä niin sanottuja probiootteja ja niitä on kaiken näköisiä noita ravintovalmisteita, niin siinä on ihan samasta asiasta kysymys käytännössä. Ja meillä esimerkiksi nyt tällä hetkellä niin tehdään yhteistyötä erään kanadalaisen firman kanssa, joka rakentaa tai on rakentanut jo vuosia niin tämmöisiä ruokajätejärjestelmiä, missä mikrobit syö ruokajätteen. Ja niitä on nyt tehty tuonne maailmalle itse asiassa ihan tuhansia. Ja käytännössähän se simuloi juuri tuota, mitä sä sanoit. Eli ja sitten se täytyy vielä sanoa, että mekin ollaan tehty jo ihan
yrityksen alkuvaiheessa lähtien semmoinen päätös, että mehän ei käytetä minkään tyyppisiä geneettisesti modifioituja mikrobeja, vaan me käytetään pelkästään luonnossa jo miljoonia vuosia olleita kantoja ja sitten täytyy sanoa se, että nämähän on kaikki semmoisia mikrobeja, mitkä ei ole ihmiselle haitallisia. Eli niitä hyviä tyyppejä, mistä oli puhetta. Ja sitten meillä on vielä, sanotaan se on meidän tämmöinen, tämä nyt menee jo vähän liiketalouden puolelle, mutta tämä on niin tämmöinen kilpailutekninen juttu, että me käytetään pelkästään elintarviketasoisia mikrobeja, eli samoja, mitä käytetään juuston, jogurtin, oluen valmistukseen ja niin poispäin. Ja se tuo meille sitten taas tietyn tyyppistä kilpailuetua siinä, että ne on paljon laadukkaampia ja niitä koskee paljon tiukemmat säännökset ja siinä on tämmöinen Euroopan ruokaviraston QPS-hyväksyntä tämän tyyppiselle mikrobeille ja se on tämmöinen, tulee sanoa sitä Qualified Presumption of Safety. Mikä teillä on syynä se, että te ette ole sitten halunnut käyttää tämmöisiä geenimanipuloituja mikrobeja? No se on sitten taas oma ryhmänsä ja vaatisi vielä sitten ehkä enemmän perehtymistä genetiikkaa ja sitten taas meille ei ehkä siihen riitä. Tuollahan on tosi hienoja Backdive on tosi iso tämmöinen mikrobitietokanta netissä, mistä pystyy niinku katsomaan suurin piirtein minkä tahansa sekvenssit aika tosi syvälle, mutta me ollaan ehkä pärjätty tässä nyt just siinä mielessä hyvin, että me ei ole niin kuin lähdetty tolle polulle, mutta sen sanottuana niin se voi olla, että sitten jos jossain vaiheessa tulee semmoisia tarpeita, niin sitten meidän täytyy pyörtää nämä puheet, mutta toistaiseksi me mennään ainakin nyt tällä ja ollaan päästy ihan hyvään pisteeseen. Mutta voiko just sanoa, että sitten kun on kyse niistä samoista mikrobeista, jotka on sitten ruoanvalmistuksessakin tuttuja, niin silloin niihin liittyvät riskit on selkeästi pienempiä? On, joo, siis ja kun nämä ei ole niin sanotusti opportunistisia, eli nämä ei aiheuta terveelle ihmiselle minkään sortin vaaratilannetta, niin kyllä siinä periaatteessa voi noinkin juontaa, mutta tietysti käyttötarkoitus on erilainen, että siinä mielessä se taas sitten ja sitten ne kompositiot, eli siis nämä tämmöiset, miksi sitä nyt suomeksi sanoisi, kokteilit, mitä tehdään, niin ne on aavistuksen verran kuitenkin erilaisia kuin noissa meidän ruokavalmisteissa, että ne on erilaisia prosesseja. Niin miten muuta siis, jos miettii niitä teidän tuotteita, niin jos nyt joku sitten, mä voisin kuvitella, että kukaan nyt tarkoituksella ei niitä lähtisi juomaan, mutta ihan siis niin kuin teoreettisesti, että jos joku sitten ottaisi pienen kulauksen, niin... Niin, tuo on itse asiassa, ei tuo ole edes vitsi, koska tuon on eräs asiakas mulle taannoin kysynyt, että voiko sitä juoda, että syökö se sitä rasvaa siitä mun mahasta. Ja no ei se syö, mutta ei se myöskään, siis totta kai niin kuin kaikki, nämähän ei ole kemiavalmisteita, mutta niin kuin kaikkien ei-ravinnoksi tarkoitettujen tuotteiden kanssa, niin kyllähän meilläkin pakkauksissa kaikissa lukee, että ei saa nauttia missään tapauksessa. Että kyllä se, täytyyhän näissä nyt olla aina järki mukana, mutta se ei välttämättä aina mene ihan käyttäjälle asti, mutta en kehota kokeilemaan. Mutta voiko just silleen sanoa, että nämä teidän tuotteetkin on siis ihmisille turvallisempia verrattuna sitten semmoisiin normaaleihin kemiallisiin tuotteisiin, millä sitten puhdistetaan? On huomattavasti. Et siinä on ainoa vaan semmoinen juttu, mikä näissä mikrobivalmisteissa on ehkä toisenlainen, että jos mietitään, millaisia meistä ihmisistä suurimmasta osasta on nyt tullut, me halutaan kaikki nyt ja heti. Et jos tabletti ei toimi, niin kurittomat lapset heittää sen lattialle, kun se ei aukea 4 sekunnissa, niin sama pätee tuohon viemäriin, että jos ei se viemärin avausaimen nyt toimi silloin, kun siihen on tottunut, että se toimii, niin se on huono. Mutta sitten täytyy miettiä, että millä tavalla ne mikrobit toimii, että heti kun niitä kaataa tuonne viemäritukokseen, niin ne aktivoituu, ne löytää ravintoa, ne alkaa lisääntyä, ne alkaa kolonisoimaan sitä viemäriä ja kuluttaa sitä tukosta siellä ravinnokseen. Mutta siihen menee aikaa, niitä on. Sanotaan, että aina kysytään, että paljonko niitä on millilitrassa. No silläkään ei ole mitään merkitystä, kun niitä voi olla 150 miljoonaa millilitrassa ja muutaman tunnin päästä niitä on miljardeja. Ne lisääntyy. Ja silloin tarkoittaa sitä, että niitä on paljon, mutta ne on tosi pieniä yksiköitä ja sitten kun ne kuluttaa sitä tukosta sieltä, niin siihen saattaa mennä hetki.
mutta sitten taas toisaalta se tukos ei tule takaisin. Eli ne syö sen, mikä sitten normaalisti olisi vaan kemialla avattu ja sitten se olisi taas hetken päästä tukossa, koska se on vaan liikkunut vähän eteenpäin. Onko tässä sellainen tarkoitus, että jollain tavalla sitä saataisiin sen putken pintaan joku sellainen kerros tai kalvo, joka sitten ennaltaehkäisisi näiden tukosten uudelleen syntymistä? Joo, se voisi itse asiassa käyttää semmoista esimerkkiä, että joku on ehkä saattanut kuullakin, että tuolla esimerkiksi uimahalleissa, niin siellä on semmoinen viheliäinen juttu, mitä ne yrittää puhdistaa sieltä pinnoilta kuin biofilmi. Ja biofilmi on semmoista, että bakteerit muodostaa itsensä suojaksi semmoisen erittäin kovan kalvon, jotta ne niin kuin pärjää siinä ympäristössä. Ja uimahallissa se biofilmi, mikä tulee siihen laattojen pintaan tai sinne, niin se on huono juttu. Kun sitten taas me ollaan käännetty se toisinpäin, eli me halutaan, että se biofilmi syntyy sinne putken sisäpinnalle, ja sitten se tarkoittaa sitä, että siihen ei oikein tartu mikään. Ja silloin se tarkoittaa myöskin sitä, että putket ei myöskään mene tukkoon. Mutta se tarkoittaa myös sitä, että meidän täytyy ylläpitää sitä mikrobikantaa siellä, jotta ne sitten pysyy siellä biofilmin alla hengissä ja tekee meille niitä juttuja, mitä me halutaan. Tämä on vähän niin kuin käänteinen reaktio siitä, mitä on niin kuin totuttu ajattelemaan. Ja sitten taas vielä kolmantena steppinä, että jos semmoista biofilmiä tulee juomavesiputkiin, niin se on huono juttu ja siitä pitää päästä eroon. Tämä pätee vaan jätevesipuolelle, että tämä on hyvä aina muistaa. Aivan. No mutta joo, voisi sitten vielä palata siihen vuoteen 2017, eli just näihin yrityksen perustamisen hetkiin tai alkuhetkiin, niin mikä tosiaan oli se teidän ihan ensimmäinen tuote, minkä sitten lanseerasitte? No meillä oli tosiaan ensimmäinen tuote se oli tämmöinen BL20-niminen tuote, se on edelleen meidän valikoimissa ja se pakattiin 20 litran astiaan ja sitä sitten niin kuin toimitettiin asiakkaille ja lähdettiin, niin kuin annosteltiin semmoisen kellopumpun avulla, eli se laittaa käytännössä katsoen se pumppu kaksi kertaa päivässä sitä ainetta sinne putkeen tietyn määrän ja sitten sitä kautta ne mikrobit aktivoituu ja rupeaa sitten toimimaan halutulla tavalla. Mutta niistä sieltä auringon nousun ajoista niin on tietysti tultu aika pitkä matka sitten jo ja mä olen seuraavaksi ollut tässä nyt jo melkein 5 vuotta ja kyllä tässä on tietysti aika pitkä matka tultu siitä, että mitä sitten on niin kuin, totta kai yrityksen pitää kehittyä, meidän pitää seurata markkinoita, meidän pitää katsoa, että mitäs muuta me voidaan tehdä, jotta ei me olla koko firma yhden jalan varassa ja aika paljon on tuosta Juha ja Pekan ajoista niin porukka kasvanut ja taitaako meitä olla vajaa 20 kohta tässä nyt sitten tänä päivänä, että aika paljon on tullut ja sitä kautta sitten kun firma kasvaa, niin tullut sanotaan paljon lisää tekemistä, mutta paljon lisää murehtimista, että kaikki menee aina käsi kädessä Niin miten siinä alussa, oliko teillä silloin semmoinen ajatus, että nyt on löytynyt joku tämmöinen tosi hyvä yksittäinen tuote ja nyt sitten pyritään maksimoimaan tämän yhden jutun myynti? Vai oliko siinä alkuvaiheessa jo ajatus, että tämä nyt on se ensimmäinen juttu ja sitten lähdetään miettimään lisää tuotteita siihen kylkeen? Kyllä kai siinä jokaisen pienen firman alkutaipaleella niin ne ensimmäiset vuodet on semmoisia, että mä oon monesti kutsunut sitä, että se on semmoinen puudelidilemma, että juostaa joka ikisen keksin perässä, mikä vaan sattuu niin kuin tulemaan siihen lähistölle ja kyllä se varmaan on ollut semmoista niin kuin varmaan mä voisin kuvitella, että aika moni tähän niin kuin samaistuu, että se on ollut semmoista henkijäämistaistelua ja kassavirta on kaikkia ja niin se on edelleen tänäkin päivänä, mutta pienessä firmassa vielä verrattuna isoon, niin se pulssi on niin paljon lähempänä, että kun kassavirta loppuu, niin sen huomaa aika lailla heti. Niin se on ollut varmaan semmoista aika muista taistoa ja sitten on niin kuin, että siinä ei välttämättä ole ehkä vielä sitten pystyttykään satsaamaan tuotekehitykseen niin paljon, että koska siinä on aina se valitettavat semmoiset lainalaisuudet, mikä yrityksen ja erityisesti tämmöisen, voitaisiin puhua startupeista, niin semmoisen lähtötilanteeseen liittyy on, että kaikkeen menee ainakin 2 kertaa niin paljon rahaa ja kaikki kestää 3 kertaa pitempään ennen kuin siitä kuoriutuu kauppaa. Ja silloin mä luulen, että on ollut niinku just hyvä, että meilläkin on sitten tullut mukaan niin
erittäin taitavia talousihmisiä, jotka on saanut sen sitten ajattu balanssiin ja siellä on sitten niin kuin kassa kestänyt ja on pidetty huolta siitä, että se kauppa käy. Että se on, niin kuin, se on tosi tärkeää, että myöskin sitten, että siinä voisi oikeastaan niin kuin, siitä pääsee vähän niin kuin aasinsillolla siihen, että se on tosi tärkeää, millainen tiimi on niin kuin olemassa. Että jos kaikki on tiukkoja kirjanpitäjiä, niin siitä harvemmin kaikki kunnia kirjanpitäjille, ei siinä mitään, mutta jos kaikki on samantyyppisiä niin kamreereja, niin sitten se ei välttämättä ole hyvä. Että se on mieluummin niin päin, että on vähän niin kuin jokaisella jotain, että on erityyppisiä tyyppejä, eri vahvuusalueita ja sitten totta kai kaikilla meillä on heikkouksia ja että se on oikeastaan niin kuin mun mielestä just nimenomaan yritysjohdollinen tehtävä, että ne saadaan ne oikeat tyypit niihin oikeisiin paikkoihin ja sitten kun ne saadaan niihin oikeisiin paikkoihin, ne pysyy tyytyväisenä ja sieltä tulee motivaatio, siellä on hyvä fiilis ja sitten me oikeastaan niin kuin tullaankin siihen, että mistä ne innovaatiot syntyy. Mutta miten teillä tosiaan meni, jos miettii se vaihe, että on yksi tuote ja sitten on toinen tuote, niin tuliko se idea jossain määrin sen pohjalta, mitä sitten oli asiakkaiden kanssa tekemisessä? Eli huomasiko siinä, että okei, nyt itse asiassa olisi kysyntää vähän toisen tyyppisille jutulle, vai tuliko se idea periaatteessa firman sisäisesti ja sitten lähdettiin kokeilemaan sitä asiakkaiden suuntaan? Se tuli vähän ehkä sekä, että se mä näkisin ehkä niin päin, että sitten kun päästään semmoisen tilanteeseen, että on niitä tyytyväisiä maksavia asiakkaita ja niin sitten kun ne on tyytyväisiä, niin usein siinä käy sillä tavalla, että ne kysyy, että niin me ollaan tyytyväisiä tähän, olisiko teillä tämmöinen? Ja sitten lähdetään niin kuin miettimään ja sitten toki siinä tarkoittaa, että se ei ole pelkästään asiakkailta tullutta feediä ja myöskin niin me tehdään aika paljon raaka-ainetoimittajien kanssa yhteistyötä. Eli ihan samalla tavalla ne on yrityksiä, jotka kehittää juttujaan ja sitten ne tulee meille ja kertoo, että meillä olisi nyt tämmöinen komponentti, että kiinnostaisiko teitä. Mutta sekään ei vielä tarkoita, että sieltä sitten valmiita tuotteita löytyisi, vaan sitten se tarkoittaa käytännössä sitä, että lähdetään rakentamaan. Tämä on varmaan aika monelle kuulijallekin niin kuin pystyy samaistumaan tähänkin, että on hirveä into, lähdetään kehittämään uutta juttua ja sitten yhtäkkiä huomataan, että kehitetään vaikka tuotetta A ja sitten tehdään hirveästi ja käytetään siihen resursseja ja aikaa ja sitten yhtäkkiä joudutaan laittaa ruksi päälle. Ei se toimikaan. Tai se ei toimi niin hyvin, että sitä kannattaisi tuoda markkinoille tai siitä tuli liian kallis tai jotain. No sitten siirrytään tuotteeseen B ja haetaan samalla intensiteetillä. Parhaimmat varmaan hakee sille rahoitusta ja pistää kaikki peliin ja sitten joudutaan siihenkin laittaa ruksi päälle. Ja mä sanoisin, että tämmöistä kehitystyötä useimmat yritykset, niin kuin ainakin me ollaan jouduttu käymään ja sitten loppupeleissä voi olla, että me ollaan evoluutiossa D, joka koostuukin 10% A:sta, vähän C:tä ja loput on D:tä. Ja sitten yhtäkkiä huomataankin, että hei, tämä toimiikin. Että se menee tolla tavalla, mutta kyllä mä sanoisin, että se on, että ei kannata tehdä semmoisia statementteja, että me ollaan innovatiivinen yritys, koska ne statementin-tekijät harvemmin on, vaan se tulee ihan jostain muualta, että pitää olla niinku semmoinen, kyllä mä sanoisin, että se on semmoinen lapsenomainen uteliaisuus on aika hyvä niinku raaka-aine tuohon, mutta sitten se tarkoittaa myöskin sitä, että pitää olla resursseja, pitää olla aikaa, pitää olla intoa ja totta kai päällimmäisenä on aina se tarve, että pitää olla joku juttu johonkin, joka ratkaisee jonkun ongelman, jota kukaan muu ei ole vielä ratkaissut samalla tasolla. Voiko siitä antaa jotain vinkkejä, että missä vaiheessa sitten yrityksen kannattaa laittaa se raksi jonkun idean päälle? Että jos ajattelee, että tosi usein kuitenkin on se tilanne, että jos tulee uusi idea, niin on vähintään joitakuita ihmisiä sitten ympärillä, jotka sanoo, että ei toi tule toimia, toi on mahdotonta. Ja siinä niin kuin uusien ideoiden toteuttamiseen tyypillisesti musta tuntuu, että kuuluu se, että on sinnikäs ja jossain määrin ehkä jopa, jos nyt sanoo kansanomaisesti itsepäinen sen oman idean suhteen. Mutta että mikä on semmoinen sopiva balanssi semmoista sinnikkyyttä sen idean toteuttamisen kanssa ja sopiva, ja missä kohtaa sitten pitää niin kuin tunnustaa realiteetit? Mutta tässäkin tullaan taas oikeastaan siihen, että miksi ihmisiä siinä yrityksessä on. Ja joku viisas joskus kirjoitti, että ihminen on ainoa laji, joka rakentaa itse omat häkkinsä. Ja sitten taas kun katsoo
oikein sanotaan pitkän linjan suomalaisia yrittäjiä, niin kyllä niistä osa on, jos ihan suoraan voi sanoa, niin aikamoisia jääriä ollut, että ne on pitänyt päänsä ja uskonut siihen juttuun ja siellä on saattanut mennä kaikki nurin monta kertaa ja sitten on vihdoin viimein onnistuttu, kun ne on vaan jääräpäisesti uskonut siihen ideansa. Mutta toi on kääntäen kauhean vaikea juttu ja erityisesti jos mä kun on pohtinut tätä monesti itsekseen, että miten erilaiset kulttuurit poikkeaa toisistaan. Että jos katsoo, millainen on suomalainen yrittäjäkulttuuri versus amerikkalainen tai italialainen, niin Amerikassa se on meritti, että on mennyt nurin tai ollut jossain oikein syvissä vesissä. Italiassa pizzeria rakennetaan vaan uudestaan, jos se menee nurin. Ja meillä on Suomessa ehkä vähän tämmöistä, että sitten käännytään sisäänpäin ja se usko meinaa loppua ja ehkä siihen vaikuttaa sitten sekin, että millain me ollaan niin koko ajan rakennettu tämä homma, että siinä on ehkä semmoinen niin peiliin katsomisen paikka meillä suomalaisilla, että kyllä se vaan, siihen pitäisi osata uskoa, mutta toisella puolella niin se on tosi vaikea uskoa siihen, jos mistään ei tule tukea, mistään ei saa rahaa ja ne resurssit ikään kuin loppuu ja sitten huonoimmassa tapauksessa, niin kuin näitäkin on yrityselämässä historian varrella nähty, että sitten tulee joku iso, jolla on resurssit ja tekee sen jutun. Näitähän on aika paljon näitä valitettavia esimerkkejä, että jonkun hieno idea on vaan jatkanut sitten, niin kuin sanotaan, toista elämäänsä jonkun muun käsissä. Mutta kyllä siihen niin pitäisi vaan uskoa, mutta totta kai tätä aina niin pohtii, kun meilläkin erityisesti nyt tällä viikolla, kun on Slash tuolla Helsingissä, niin sitä aina pohtii, että tätä startup-kuvioa mietitään, mutta sitten aina siinä jää niin kuin, ehkä varjoa vähän se puoli, että mitä se yrityksen alkutaival on ja kaikki ei ole semmoisia firmoja, mitkä voisi saada miljoonia alkupääomaa, vaan että se täytyy aika lailla jostain kaivaa, niin millä ne yrittäjän alut sitten elää ne alkutaipaleet, että ne saa sen homman pyörimään, niin on se aikamoinen matka. Entä sitten jos vielä pikkaseksi aikaa palaa niihin huonoihin ideoihin tai niihin ideoihin, joiden päälle sitten laittaa raksen, niin pystyykö sitä jotenkin kuvailemaan, että mikä on se ajatusprosessi tai että minkä perusteella sitten esimerkiksi teidän firmassa te teitte ne päätökset, että okei, nyt tätä ideaa ei enää kannata jatkaa pidemmälle? Kyllä se aika lailla meni siinä, että tietysti siihen pitää niin kuin itse jollain tasolla uskoa ja sen mahdollisuuksiin ja sitä tietysti sitä ajatteluprosessia niin kuin helpottaa se, että on jonkunnäköinen niin kuin feedi jostain markkinasta, että sillä olisi kysyntää tai tämmöisellä olisi kysyntää. Kyllä se täytyy niin kuin kuitenkin miettiä sitten, ja mitä isommaksi yritys kasvaa, niin sitä enemmän täytyy niin kuin näitä feasibility-laskelmia tehdä, että paljonko se tulee sitten tuottamaan, että kannattaako siihen tämän verran laittaa resursseja ja rahaa ja sitten on totta kai vielä semmoinen, että meilläkin tässä nyt muutama vuosi takaperin, niin yrityksen tielle niin kuin kaikille muillekin osui COVID ja sota alkoi ja tuli paljon tämmöisiä arvaamattomuustekijöiksi, niitä voisi kutsua tähän niin kuin meidän markkinaan ja kyllä siinä jouduttiin aika vakavia asioita äärellä, niin kuin moni muukin suomalainen yritys, että ei mennyt enää niin kuin oli suunniteltu. Mutta sitten niin kuin aina kaikessa yritystoiminnassa, niin sitten joskus tulee niitä onnenkantamoisiakin, että on tehnyt joitain asioita oikein ja sitten tulee käy vähän tuurikin, että löytyy jotain, jonka kautta pääsee eteenpäin. Itse asiassa voisikin mennä tässä näin nyt sitten koronapandemia-aikaan, että miten se vaikutti teidän toimintaan? Kyllä se vaikutti meillä, mä olin just silloin tullut mukaan, no siitä on jo muutama vuosi, mutta kyllä se vaikutti meillä aika pahalla tavalla, että kun ei oikein niin kuin tiennyt, meillä oli paljon asiakkaita jo silloin oli kotimaassa ja ne kantoi niin kuin sopimuksiensa kautta jonkun verran, mutta kyllä se uusi asiakashankinta tyssäsi kuin sementti seinään. Niin siinä tuli vähän sitä semmoista, että kaikki yritykset oikeastaan ja asiakasryhmät laittoi kraanat kiinni, kun tuli se semmoinen epävarmuus, että pitää kassa saada riittää mahdollisimman pitkään. Ja kyllä se peilasi meillä
ihan oikeasti tämmöisen sementtiseinän lailla ja sitten jouduttiin oikeasti miettimään, että mitä seuraavaksi. Ja siinä ei semmoisessa tilanteessa, vaikka olisi kuin hienoja juttuja, niin ne ei oikeastaan auta, kun kaikki pistää rahakraanat kiinni ja investoinnit menee kiinni ja kaikki tämä. Että kyllä me nähtiin se valitettavan konkreettisella tavalla. Että kyllä siinä oli monta semmoista hetkeä, kun mietittiin, että olikohan tämä nyt tässä ja ei tarvitse pistää pillejä pussiin, kun nekin on jo myyty. Mutta mikä sitten loppupeleissä oli se, mikä teitä auttoi tämän korona-ajan yli? No siinä kävi semmoinen, ja mä nyt musta onnenkantamoinen on väärä sana, koska se on jo niin kulunutkin, mutta mä sanoisin, että meillä kävi sitten semmoinen tilanne, että sitten rupesi, kun korona-aikana oli kaikki noi konttorirakennukset oli käytännössä katsoen ilman ihmisiä ja ihmiset teki kotoa töitä ja siinä meni siis tosi pitkiä aikoja ja siellä rupesi ensin haisee viemärit, siellä niin kuin ne lattiakaivot ja kaikki tämmöiset ja siellä, mä muistan siellä monet kiinteistöhuoltajat kävi valuttamassa vettä niihin viemäreihin, ettei ne haisee, että ne vesilukot saadaan taas takaisin täyteen. Mutta sitten samaan aikaan niin me ruvettiin kuuleen, että ilmaston lämpenemisen seurauksena niin Suomeen on niin kuin muuttanut tämmöinen vieras laji, mikä pesii viemärissä, tämmöinen viemärikärpänen, perhossääskeksi nimetty otus. Ja se oli oikeastaan pitänyt juhliaan siellä Helsingin keskustan eri alueiden viemäreissä aika kauan. Ja se on semmoinen otus, mikä on tuolla lämpimimmissä maissa ollut jo pitkään ja tosi viheliäinen. Siitä on aina välillä Suomessakin lehdet kirjoittanut. Mutta ja se on periaatteessa niin kuin ihmiselle vaaraton, mutta se on tosi viheliäinen, kun se lentää sieltä viemäristä sitten huoneistotilaan ja oikeastaan siinä käy niin, että ne pesii siinä viemärissä olevassa orgaanisessa ryönässä ja puolet siitä kannasta lähtee leijaileen ja lenteleen huoneistotilaan ja puolet jää pitämään niitä juhlia. Ja meillä tosiaan kävi sitten niin, että niitä oli yritetty eräiden kumppaniyritysten taholta, niin kuin niitä oli yritetty myrkyttää, niitä oli yritetty höyryttää auki, viemärit oli yritetty huuhdella ja aina ne vaan tuli takaisin. Ja tämä oli oikeastaan sitten semmoinen, että sitten me ruvettiin saamaan ensimmäisiä palautteita, että teidän tuote, kun se annostelee tuonne viemäriin, niin kun se syö kaiken sen orgaanisen jäämän sieltä viemäristä, missä nämä otukset pesii, niin niiltä lähtee vähän niin kuin kämppä alta. Ja sitten se tarkoittaa sitä, että kun ne ei pysty enää siellä lisääntymään, niin ne ei oikeastaan niin kuin tiedä, mihin ne lentelisi. Tämä oli tämmöinen niin kuin täysin biologinen tuhoamiskeino, ja niitä on nyt sitten, niin kuin jossain oli arvio, että niitä olisi tuossa, jos Vaasasta Imatralle vetää viivan, niin kaikki sen eteläpuolen jäävät alueet, niin niitä on todennäköisesti siellä, että tämä oli, sanotaan, että tämmöinen viheliäinen otus, niin oli meille omalla tavallaan hyvä asia, ja päästiin sitä kautta sitten eteenpäin, ja loppu on sitten jo vähän niin kuin historiaa, ja toki ei me nyt toivota, että niitä nyt ikuiseksi ajoiksi tuossa jäisi, mutta on kauhean todennäköistä, että ne vaan leviää tuonne kohti pohjoista sitä mukaan, kun ilmasto lämpenee, että kyllä tämä niin ihan tämmöisiä selviä merkkejä tästäkin on niin kuin nähty, että jopa meille asti. Niin, eli voisi sanoa, että tässä suhteessa sitten teidän tuotteelle löytyy käyttötarkoitus, jota te ette etukäteen ihan suoraan osannut ennustaa tai mikä ei tullut mieleen, vai? Se on juuri näin. Eli mä oon monesti todennut, että ja se on aina hyvä muistaa se ja olla nöyrä sen asian edessä, että meidän asiakkaat niin ulkomailla kuin Suomessakin, niin ne pääsee yllättämään meitä aika monella asialla, että me joudutaan toteamaan, että se toimii tähänkin. Että me ei oltu vaan koskaan edes mietitty tuollaista käyttötarkoitusta. Ja tämä on tietysti hieno asia, että silloin se käyttöalue lavenee, että se viemärin hoitoaine niin yhtäkkiä toimiikin nyt sitten hyönteisten torjuntaan myrkyttömästi. Ja tämä on vain yksi esimerkki, että sitten on aika paljon muita ratkaisuja, mitä meillä on tuossa portfoliossa, niin vähän samoja juttuja kuulee. No mitäs jos sitten taas miettii teidän tuotekehitystä, jos alkoi siitä, että oli yksi tuote, nykyään on sitten useita tuotteita, niin miten
tähän nykypisteeseen on sitten päädytty? No niin kuin mä taisin tuossa aikaisemmin mainita, niin me tosiaan sen yhden tuotteen ohella, niin siinä tietysti mennään ihan konkretiaan, että tulee erilaisia pakkauskokoja, eli 20 litran astia, niin siitä lavennettiin sitten litrainen, 5-litrainen, 10-litrainen, 200-litrainen ja niin poispäin erilaisiin käyttötarkoituksiin, ja sitten ruvettiin oikeastaan jo rakentamaan vähän semmoista niin kuin tuotesarjaa, ja sitten kun siihen viereen ruvettiin sitten asettelemaan erilaisia muita tämmöisiä mikrobeja ja mikrobiteknologiaa hyödyntäviä ratkaisuja, esimerkiksi tämmöinen niin kuin biologinen hajunsyöjäaine, mikä toimii heti, mutta toimii erittäin tehokkaasti ja ei käytä minkäännäköisiä parfyymejä siihen hajun poistoon, tai tämmöiset mikrobeja sisältävät puhdistusaineet tai laivakäyttöön jäteveden puhdistuslaitoksen niin kuin tämmöiset niin sanotut boosterijauheet, eli pystytään niin kuin tehostamaan sitä puhdistusprosessia. Se oikeastaan lähti siitä, en mä sano varkain, kun mä olin itse sitä päättämässä, mutta sanotaan, että sieltä sitten löytyi aika paljon. Ja sitten kun sen portfolion sai kuntoon, niin se rupesi näyttää ihan uskottavalta. Ja kun me oli aikanaan niin kuin päätetty, että me lähdetään tosi kapealla segmentillä ja me leikataan se segmentti vielä, se kakku vielä halki niin, että hirvittää. Ja me keskitytään siihen ja tehdään siinä sitten niin kuin maailman parasta kehitystyötä. Niin sitä kautta se sitten niin kuin löytyi, mutta ei voi, mä oon aina sanonut, että jos kaivaa kaivinkoneella 360 astetta, niin ei mene kauhean syvällä, että kannattaa ottaa mieluummin kapea settiä, keskittyä siihen ja se, mikä nyt on niin kuin oppinut ja kuullut noilta isoilta asiakkailta, niin ne mielellään ostaa tämmöistä spesifiä teknologiaa joltain instanssilta, mikä on keskittynyt siihen ihan täysin. Ja silloin ne tietää, että ne saa just sitä, koska se yksi instanssi keskittyy vaan siihen. Että sen sijaan, että ne lähtisi itse yrittämään sitä. Ja se on aika pitkä tie lähteä tuommoista. Esimerkiksi tätä meidän teknologiaa, ne lähtee kehittämään ihan päivästykset. Kyllä siinä aika paljon joutuu, me tehdään aika paljon tutkimustyötä ja sitten pitää koko ajan olla vielä myöskin sitten säännösten suhteen hereillä. Ja kaikki se, että mitä maailmassa ympärillä tapahtuu. Että ollaan myöskin sitten tuotekehityksellisesti hereillä ja muistetaan aina se, että me ollaan vielä pieni ja ketterä firma, että me pystytään reagoimaan juttuihin ja se tarkoittaa niin tuotekehityksessä kuin ihan sitten kaupallisissa asioissa, mitä tulee vastaan, että tämmöinen olisi hyvä, niin sitten sitä lähdetään katsoa ja totta kai pienessä yrityksessä niin päätökset tehdään yhden pöydän ääressä ja sitten lähdetään tekemään. Et se on mun mielestä se hyvä puoli, kun sitten katsoo niitä varjopuolia, että resurssit on pienemmät ja rahalliset resurssit on pienemmät ja kaikki tämä, mikä tulee siinä sitten kaupan päälle pikkuyrityksessä isoon verrattuna. Mutta joo, eli tuotekehitystä auttaa se, että jos hakee tai löytää sitten semmoisen selkeän tiukan fokuksen, mutta onko jotain muita, jos ajattelet, että mitkä on ollut niitä juttuja, mitkä on auttanut teitä siitä teidän omassa tuotekehityksessä? No kyllä siinä niin kuin kaikessa tuotekehityksessä niin aika paljon siinä täytyy niin kuin tehdä semmoista kenttätestausta ja asiakkaiden kanssa yhteistyötä ja hakea sitä sieltä kautta, että on vielä toi mikrobiteknologia on siitä hankalaa, että se on oikeastaan meiltä aika paljon sitä kysytään, että onko teillä tieteellistä näyttöä tästä ja siis tutkimuksia on paljon ja pitää olla aika syvällä, että niitä tutkimuksia pystyy edes tulkitsemaan, mutta sitten siinä on niinku semmoinen puoli, että teknologiaa millään sen applikaatioalueella, niin sitä ei voi oikein simuloida täysin laboratorio-olosuhteissa, kun ne on aina niin uniikkeja ne tilanteet. Että jos se labra-olosuhteessa toimii tänään tolla tavalla ja sitten muodostaa siihen vaikka verrokkitestin viereen, niin se on taas ihan erilainen ja ne tulokset saattaa olla erilaisia. Ja sitten kun siihen otetaan vielä muita variaapeleita tuosta meidän maailmasta, tuolta vaikka putkistoista, niin putkistot on aina uniikkeja ja ne muodostaa sitten vielä sen oman niin kuin kertoimensa sinne, niin se on semmoista, että se on hirveän kokeilevaa ja sitten se on vielä nyt, no toki nyt on sitten ihan uusimpana uutena, niin on tullut paljon, että se mitä on jouduttu labrassa testaamaan kuukausitolkulla aikaisemmin, niin nyt on myöskin sitten on aika paljon tullut tietokonemallinnusta ja päivän sana AI
tulee sinnekin. Että pystytään aika paljon niin kuin nopeammassa syklissä tekemään tämmöisiä tiettyjä päätelmiä. Ja mä en tiedä, onko se ihan täysin hyvä asia, koska mun mielestä tommoinen tutkimus on kuitenkin aina tosi tärkeää tehdä ihan niin kuin se kuuluu tehdä. Mutta eli voi sanoa, että se tuotekehitys tapahtuu jossain määrin sitten yhdessä niiden asiakkaiden kanssa. Kyllä. Asiakkaiden ehdolla mennään, ollaan liikeyritys ja se tarkoittaa sitä, että kyllä se oikeastaan myydään sitä, mitä asiakkaat haluaa. Että ne on kaksi eri asiaa sitten, jos lähtee myymään, mitä itse haluaa. Joo, voisit oikeastaan vielä puhua spin-offeista. Minusta tuntuu, että tämä on sellainen asia, mikä aika monelle yritykselle saattaa olla, tai että monet yritykset on käynyt läpi sen, että tulee sitten erityyppisiä spin-offeja ja saatetaan päätyä vaikka tekemään niin kuin ihan muuta, mitä vaikka sitten alun perin ollaan suunniteltu. Mutta että mikä merkitys sitten spin-offeilla on ollut teidän kannalta? On sillä siis merkityksiä. Se sanotaan näin, että no spin-offit on omalla tavallaan hyvä juttu ja omalla tavallaan vähän huono juttu, koska siinä voi aika äkkiä lähteä niin kuin ihan toisille urille mutta sen sanottua niin mä näkisin, että ensinnäkin on tosi tärkeää, että on laajat verkostot, mistä näitä asioita kalastelee, että yksi firma ei pysty keksiin kaikkea uutta ja hienoa maan päällä, mutta sitten kun on verkostoja ja meilläkin on tosi niin kuin laajat verkostot tuonne maailmalle, että keskustellaan aika paljon eri esimerkiksi raaka-ainetoimittajien kanssa ja he keskustelee taas sitten omien sidosryhmiensä kanssa, eli laskee siitä, niin ne on niin kuin aika lailla joka paikassa ne verkoston lonkerot ja meillä on yksi hyvä esimerkki, niin tuli vastaan, että semmoinen komponentti, mikä oli alun perin syntynyt syöpälääkkeen kehitystyön yhteydessä, missä oli tutkittu syöpälääkkeen imeytymistä ihmiselimistöön. Ja sieltä oli löytynyt komponentti, jolla oli todettu olevan niin kuin hajumolekyylejä, sitovia ominaisuuksia. Ja tämä kyseinen yritys ei tehnyt sillä komponentilla mitään, mutta se tuli meille vastaan ja me saatiin se taas istutettua meidän mikrobeja sisältävään hajunsyöjäaineeseen ja me saatiin siihen se efekti, mihin mä tuossa aikaisemmin jo viittasin, eli aine toimii heti, kun nuo mikrobit ei yleensä toimi heti. Mutta nyt me saatiin sinne tämmöinen kemiallinen komponentti, jolla me saadaan ne hajut häviämään heti ja sitten ne mikrobit ikään kuin, voisi kuvitella, että se on ikään kuin mikroaaltouunin kupu. Eli se kupu peittää kaikki ne hajut sinne alleen ja sitten se mikrobikanta tai kannat rupeaa sitten kuluttaa niitä hajuja aiheuttavia aineita siellä niin kuin ravinnokseen. Eli tässä on niin kuin sikäli hieno tarina, että tämä saattaa mennä näin ja sitten toiseksi tämä aivan mahtava tuote, kun tässä on hieno myynnillinen tarina, myyjät tykkää. Että tämä kuulostaa lähinnä, että tämä tulee jostain TV-sopista, paitsi että se on ihan totta. Enkä mä sano, että eikö TV-sopi juttu olisi totta, mutta meillä niin kuin, tämä on ehkä ihan siis parhaimpia esimerkkejä siitä, että mitä nuo yhteistyöverkostot, että ne ei ole pelkästään kaupallisia verkostoja, vaan ne on myöskin niin kuin tuotekehityksellisiä ja sitten on paljon itselläkin on paljon semmoisia verkostoja, että ihan vaan vaihdetaan kuulumisia ja pysytään aika paljon siellä ammatillisella alueella, niin sitä kautta sitten kuulee, että tai sitten jos on joku ongelma, mikä haluaa ratkaista, niin ei ehkä kontakti tiedä, mutta hänellä saattaa olla joku kontakti, jota kautta sitten löytyy ratkaisu. Et kyllä siinä on semmoinen, että pitää olla hereillä mutta se hereillä olo on helppoa, kun on intoa siinä, mitä tekee. Mikä merkitys sitten taas verkostoilla yleisesti ottaen on sen yrityksen kasvun kannalta? Et sanoisitko sä, että verkostot on yksi tärkeimmistä asioista, mitä sitten vaikka alkuvaiheen yrittäjän tai alkuvaiheen yrityksen kannattaisi miettiä? No, verkostoistahan aina puhutaan ja se on ollut, siitä on tullut vähän sellainen muotisana että verkostoituminen ja mennään verkostoitumaan mutta siinäkin on ehkä ihan hyvä. Kukin voi tietysti niin kuin miettiä, mitä se niin kuin omalle kohdalle tarkoittaa, mutta kyllä niin kuin mä henkilökohtaisesti näkisin, että se on niiden verkostojen merkitys korostuu siinä vaiheessa, kun rupeaa niin kuin kaivamaan asioita, on ne sitten kaupallisia. Se voi olla ihan yrittäjän alkutaipaleella, että sieltä löytyy joku varjonyrkkeilykaveri,
tai sieltä löytyy joku henkinen tuki, joka on ollut samassa uppoavassa veneessä joskus itse aikaisemmin ja osaa sanoa, että älä luovuta. Se voi olla, että siinä on hirveän erityyppisiä, mitä on, mutta se mitä on niin kuin myöskin huomannut, että verkostot on myöskin semmoinen resurssi, mikä vanhenee tosi nopeasti. Eli niitä pitää ylläpitää. Eli ei ne varmaan kauhean innokkaita ne verkoston jäsenet ole jeesaamaan, jos niille on soittanut viimeksi 10 vuotta sitten. Eli se on semmoinen, niin kuin, mutta totta kai verkosto muodostuu, se elää koko ajan ja muuttaa muotoonsa. Niin kyllä se vaan sanotaan, että jos ei mitään muuta, niin kyllä toi linkkari on ihan hyvä työkalu siinäkin. Ja viimeksi eilen laitoin yhdelle vanhalle italialaiselle kollegalle viestiä, kun tuli yksi kysymys ja tänään sitten soiteltiin. Ihan vaan, tää oli ihan tuli nyt spin-offina tämmöinen idea ihan eiliseltä muistiin. Mutta jos ei jotenkin vielä kiteyttää, niin just se, että verkostoja kannattaa ylläpitää, eikä vaan hyödyntää silloin, kun sitä tarvii apua. Kyllä se, sanotaan, mä näkisin, että se täytyy olla aina. Se on niin kuin kaikissa toiminnassa, niin kyllä se mielellään pitäisi olla niin kuin kahden suuntaista se liikenne. Eli se on vähän sama kuin mä jossain vaiheessa totesin jossain yhteydessä, että se on niin kuin toi liiketoimintakin. Ne parhaat asiakkaat on semmoisia, mistä me voidaan ostaa jotain ja me myydään niille jotain. Niin se on paljon vahvempi se side silloin sen asiakassuhteen kannalta kuin se, että myytäs, vaan että silloin se vahvistaa sitä, mutta ihan samalla lailla kaikkeen tämmöiseen verkostoitumistoimintaan, niin kyllä niitä kannattaa niin kuin ylläpitää ja eikä se tarkoita, että viikoittain pitää soittaa tai pistää mailia, mutta että silleen tapaa edes silloin tällöin ja sieltä kyllä aika paljon pystyy ammentamaan mutta tietysti se tarkoittaa myöskin sitä, että niitä verkostoja, jos miettii semmoista lähtee kokoamaan, niin se on aika hidasta puuhaa ja se voi olla, heittää esimerkkinä, että mullakin on muutama tuttava nykypäivänäkin vielä, jonka on tavannut lentokoneessa. Ja terveiset vaan niille, jotka tunnistaa. Niin se vähän niin kuin riippuu ja sitten tietysti tuolla kun maailmalla paljon liikkuu, ja käy konferensseissa, messuilla, kokouksissa, tapaa uusia asiakassidosryhmiä, niin se tulee sieltä kautta ja osa jää elämään ja osa jää sitten vähän niin kuin ehkä sivustatisten rooliin, että kyllä se semmoinen, mutta kuten sanottu, kyllä se kaikki liittyy tähän, että ei ne uudet asiakkuudet, ei ne hyppää tuohon soittaa ovikelloon, että me ostettaisiin tätä, vaan että kyllä niin kuin se tulee sitten monen jutun kautta. No mitäs kansainvälistyminen? No se on hyvä silta tähän asiaan toi, mitä äsken sivuttiin, nuo verkostot ja kansainvälistymisessä, niin meillä on, sanotaan, että se on semmoinen aihealue, että siinä se kuulostaa kauhean hienolta ja totta kai silloin yrityksen arvo on ihan keskeinen merkitys, jos ihan siltä kantilta mittaa, mutta kyllä mä näkisin, että ne on vaaran paikkoja sikäli, että pitää olla kaikki tehtynä kunnossa, testattu ja usko itteen kunnossa, tuotteeseen kunnossa. Ja sitten kun sen lähtee, niin moni yritys on siellä käynyt polttamassa kasan rahaa ja tullut häntä koipien välissä takaisin. Että se on semmoinen, sanotaan se on semmoinen paikka, että pitää elää aina niin kuin menisi huonosti, niin ne rahat riittää vähän pidemmälle. Ja siellä on mahdollista hirveän helpolla astua semmoisiin loukkuihin, mitä maailma on täynnä. Pystyykö tuosta heittää jotain esimerkkejä? No pystyy. Ihan simppeli esimerkki on, että tuolla on amerikkalaisia ja brittiläisiä firmoja, jotka myy kansainvälisiin ammattilehtiin mainoksia. Ne on äärettömän taitavia myyjiä. Saisi tulla meille minä päivänä hyvänsä töihin. Ne on hirveän taitavia myymään kalliita mainoksia. Tai sitten on esimerkiksi amerikkalaiset messumyyjät. Ne on toinen, mitä mä oon niin kuin ihailen katsonut, kuin hienosti ne saa jotkut tietyn segmentin ammattimessut kuulostamaan siltä, että se investoinnin takaisinmaksu on niin kuin, se on ihan muutaman kuukauden, kun tänne messuille vaan tulee, niin
niin kauppaa tulee ovista ja ikkunoista ja aika harvoin tulee. Messut sinänsä on aika mielenkiintoinen juttu. Ne on vähän, ainakin meillä on sellainen pakollinen paha, mutta kun siellä täytyy näkyä ja ne on lähinnä semmoisia paikkoja, mihin mennään sitten tapaamaan olemassa olevia asiakkaita enemmän kuin hakee uusia. Mutta kyllä noita vaaranpaikkoja on paljon ja sitten täytyy, ei sitä voi kiertää sitä asiaa, että sitten täytyy niinku myöskin huomioida ne kulttuurit. Eli se, että mennään sillä kotimaassa opitulla jutulla, niin se ei toimi edes Ruotsissa. Ruotsi on aivan täysin toisenlainen markkina mekanismeiltaan ja siltä millä yrityskulttuuri toimii. Sitten mennään Saksaan, toinen juttu. Italia ja Espanja, ne on sitten taas oma lukunsa. Puhumattakaan, kun mennään tuonne Yhdysvaltojen suuntaan, niin siellä mennään sitten jo ja siellä rupeaa sitten riskitkin kasvamaan. Se, että on tehnyt kotiläksyt, niin se on tosi tärkeä juttu, mutta sitten kyllä niinku kotiläksyt on myöskin sitten siellä muilla osa-alueilla niin hyvä olla kunnossa, mutta se on pakko tähän kyllä niinku mainostaa, että Suomessa on ihan mahdottoman hyvä tukiverkosto yrityksille noiden lähetystöjen yhteydessä. Business Finlandin jutut on aivan niin kuin omaa luokkaansa niin kuin siinä, että ne pystyy auttaa ja hakeen ihmisiä jeesaamaan ja pystyy, niin kuin, että siellä on kokeneita ihmisiä ja todella, että se on ainakin meillä, niin sieltä on sitten saanut vinkkejä, jos on jotain tarvinnut. Että se on meillä suomalaisilla, niin se on niin kuin hieno homma, että semmoinen on pystyssä. Jos sitten vaikka just miettii Suomea ja Yhdysvaltoja, niin mitkä voisi olla semmoisia tosi konkreettisia ja selkeitä eroja, joista sitten kaikkien amerikkalaisille markkinoille pyrkivien yritysten kannattaisi olla tietoisia? No se on, sanotaan amerikkalaisten kanssa on, totta kai kaikki on kuullut ne kauhutarinat, kun sinne lähdetään, sopimukset on pitkiä ja monimutkaisia ja siinä pitää ensimmäiseksi, ennen kuin tekee mitään, niin palkata juristia ja niin poispäin, mutta ja ne on tosi monimutkaisia ja ne tulkinnallisuudet, se koko systeemi on rakennettu sen varaan, että se semmoinen, se juridinen puoli on niin, jos nyt katsoo ihan jo pelkästään vaalijärjestelmää, niin siitä voi laventaa sitten ihan yhtäkkiä niin kuin yrityssoppareihin, ei niistä välttämättä ymmärrä yhtään mitään. Mutta se, mitä mä sanoisin ihan käytännön konkreettinen juttu on se, että amerikkalaiset menee aika nopeasti asiaan ja siellä puhutaan se pakollinen small talk ja sitten hypätään asiaan ja vaikka kuin olisi täällä Euroopan päässä ajatellut, että no nyt mennään illalliselle ja puhutaan ihan muita juttuja, niin se yleensä hyppää niihin työasioihin. Ne on hirveän ja ne on kovia tekemään töitä, että siellä on niin kuin työtuntimäärä. Mä en mene tehokkuusajatteluun puolella lainkaan tässä kontekstissa, mutta siellä tehdään paljon töitä ja ne on hirveän niin kuin ulospäin suuntautuneita ja siis semmoiselle annetaan arvoa, että osataan pitää se niin sanottu pitch siitä tuotteesta ja olla uskottava ja täynnä intoa ja sen pitää olla niin kuin niiden juttujenkin perusteella jo maailman paras. Ja se on vähän niin kuin tuossa pohdin, että se on äidinmaidossa heillä, että se lastentarhassa jo pidetään presiksi, kun Suomessa vielä mietitään niin kuin leikopalikoita. Ja mä en tiedä, mä tykkään tästä Suomen jutusta, mutta tuolla jenkkimarkkinoilla niin se on aika lailla ulospäin suuntautunutta ja semmoista, mutta siinä on ne vaaran paikat ja tuote pitää olla kunnossa, että siinä äkkiä tosiaan niin kuin käy kalpaten. Yksi tuote on huono, niin se on koko sarja huono ja sen jälkeen mennään, se on siinä. Nämä on niin kuin tämmöisiä omia kokemuksia. Niin, eli Jenkeissä toisin sanoen, että jos sitten sanotaan oma tuoteportfolio muuten olisi hyvä, mutta sitten siellä olisi joku semmoinen, mikä se tämän potentiaalisen asiakkaan mielestä nyt ei olekaan ihan niin hyvä, niin sitten leimataan sitten se koko portfolio siinä samalla, vai? Joo, mä sanoisin se, että ei välttämättä vielä siinä, että jos siellä on yksi tuote, joka ei vaan niin kuin sovellu sinne markkinoille tai sille ei ole imua tai jotain muuta, mutta jos siinä on esimerkiksi laadullisia juttuja tai siellä on joku pikkujuttu, mikä vinkkaa siihen, että laatu ei ole kohdillaan, niin se leimaa sitten niin kuin kaiken, että se on tämä kuuluisa dead in the water juttu ja ne on niitä vaaranpaikkoja, että kyllä tässä täytyy niin kuin koputtaa puuta itsekin, että osaa nuo vaaranpaikat huomioida ja sitten toinen, mikä on niin kuin tosi tärkeä pointti huomioida, että mitä isompi amerikkalainen asiakas, niin maksuajat on tosi pitkiä
Ja siihen onneksi löytyy Suomestakin instrumentteja sitten, mutta siellä on moni mennyt niin kuin siihen naruun, että on myyty jotain ja sitten odotellaan rahoja seuraava 12 kuukautta. Ja ihan valideja isoja firmoja. Meillä taitaa tälläkin hetkellä olla yksi lasku, joka on ihan pieni, mutta se täytti just vuoden. Ja niitä pitää vaan sitten odottaa ja sitten näiden asiakkaiden kanssa pitää sitten vaan mennä toisilla maksumenetelmillä, sanotaan näin. Mitä sitten, jos tosiaan vielä miettii tämä suomalainen vaatimattomuus? Musta tuntuu, että se on semmoinen, mikä kanssa on hyvin vahvasti suomalaisessa kulttuurissa, että jotenkin se omien juttujen kehumista tai ylistämistä ei katsota kauhean hyvällä tyypillisesti. Se on, sanotaan, toi on hyvä kysymys, koska se menee niin erityisesti tuolla Yhdysvalloissa se menee niin päinvastoin, että se kuuluu näyttää ja pitää näyttää, että on menestynyt ja menestyksen kautta on tullut sitä, että kun on menestynyt, niin on luotettava. Se ajatusmalli on niin vieras meille suomalaisille kun täällä vaatimattomuus on hyvä ja kaikki vanhat kansan sananparret muistetaan, niin se on, mutta siinä täytyy niin kuin vaan muistaa se, että nämä kulttuurit on niin jotenkin niin omintakeisia ja eihän tästä tarvitse niin kuin Amerikkaan mennä, voi mennä vaikka tuonne Italiaan, niin kyllä, siellä on hyvä olla kallis kello ja vielä paremmat kengät. Ja Italiassa et ole koskaan ylipukeutunut. Et siellä voi mennä mönkään siinä, että sinne menee vääränlaisessa varustuksessa. Ja se on kaikki kaikessa siinä kulttuurissa. Et ne on semmoisia hyviä pointteja aina muistaa, että ja sitten mutta se täytyy meistä suomalaisista sanoa, että meillä on niin kuin kaiken kaikkiaan, niin meillä on todella hyvä maine tuolla maailmalla ja erityisesti nyt mennään niin kuin tämä suomalainen huipputeknologia, ne on kovassa huudossa ja tuntuu, että ainakin tuolla Etelä-Euroopassa niin skandinaavialaisia ja suomalaisia, tehdään tässäkin tämä ero, niin pidetään arvossa. Ja erityisesti just tämmöinen, että on puhdas luonto ja kaikki nämä arvot, mitä tuolla esimerkiksi Helsinki-Vantaalla näkee, että mitä mielikuvaa siellä Suomesta puustataan, niin kyllä ne on asioita, mitkä kantaa ja niitä kannattaa niin kuin siinä mielessä totta kai käyttää oman toiminnan eduksi, että se mielikuva meistä on toi. Ja sitten just tämä tämmöinen rehellisyys ja suoraselkäisyys ja kaikki tämmöinen. Mutta eli jos tiivistää, niin mihin tahansa suuntaan sitten lähteekään kansainvälistymään, niin kannattaa sitä ennen olla hyvin perillä siitä, että minkälainen se paikallinen kulttuuri on. Kyllä. Ja sitten vähän riippuen maasta, mutta kyllä se sanotaan ne paikalliset kumppanuudet, niin ne on tosi tärkeitä. Että esimerkiksi moni on käynyt kääntymässä esimerkiksi Arabiemiraateissa, tosi vaikea markkina, ja sieltäkin noiden maksusuoritusten kotiuttaminen saattaa olla tosi hankalaa, vaikka se on profiloitunut tämmöiseksi huippurahakkaaksi paikaksi. Kyllä se sitä onkin, mutta ne mekanismit, miten sitä kauppaa käydään, niin se on sitten toinen juttu. Että sieltä pitää löytää tosi niin kuin luotettavat kumppanit ja siis ei sitä voi sen merkitystä niin kuin korostaa myöskään tuolla Yhdysvalloissa tai missään muuallakaan. Että ne semmoiset kumppanuudet, ne tuntee paikallisen markkinan, ne tuntee paikalliset olosuhteet, ne tietää mikä myy, ne tietää mikä ei myy. Että silloin ne vaaranpaikat, että se, että lähtee niin sanotusti pystymetsään haaliin asiakkaita, niin se on aika hankala tie, sanotaan näin. Tai ainakin tämän niin kuin meidän kokemuksen puolesta. Joo. No miten sitten semmoinen teema kuin yksinkertaisuus, jos ajattelee vaikka semmoista sananlaskua, että yksinkertainen on kaunista, niin millä tavalla tämä sun nähdäksesi sitten pätee yritysmaailmassa ja pystyykö jollain tavalla myös sitten peilaamaan vaikka sen teidän tähän asti sen tekemisen kautta? Pystyy, joo. Mulla on muutamia ammattituttavia, jotka on niin kuin sanotaan todella pitkällä niin kuin tieteen puolella ja mä oon aina ihaillut heissä sitä yhteistä nimittäjää, joka on se, että he pystyy puhumaan tosi monimutkaisista asioista yksinkertaisesti, eikä toisinpäin. Jargoniin pystyy kaikki.
että saadaan yksinkertaiset asiat kuulostaa tosi monimutkaiselta ja se ei niin kuin vie sitä asiaa mitenkään eteenpäin, niin se on semmoinen asia, mikä on niin omalla kohdalla huomannut, että kannattaa pyrkiä pitämään ne, sanotaan, se semmoinen myynnillinen tarina tai tuotteeseen liittyvä tarina niin jollain tavalla aika yksinkertaisena ja niin antaa sitten myyjien tehdä se työnsä, että semmoinen niin kuin tekninen jargon, mikä tietysti kuulostaisi kauhean hienolta ja monimutkaiselta ja semmoinen insinöörislangi, niin se ei välttämättä ole noin niin kuin kaupallisessa mielessä aina se paras tapa. Että sitten tietysti, jos asiakas haluaa niin kuin pureutua johonkin teknologiseen yksityiskohtaan ihan niin kuin juuritasolla, niin sitten totta kai sit pitää löytyä sitä faktaa, mutta voisi heittää ihan nopea esimerkki. Meillä on semmoinen nopeasti toimiva viemärin avauskaasu, millä saa tukoksia auki ilman haitallisia kemikaaleja ja niin eräs asiakas kysyi, että mikä se vaikuttava aine on siinä ja mä ulkomuistista heitin, että se oli joku 999,1 jotain, että olisiko se nyt viisaampi, koska se konteksti, että niin kaikkien ei välttämättä, että oikeastaan riittää se, että mihin se on tehty, minkä ongelman se ratkaisee, niin sillä pääsee jo tosi pitkään. Entä jos sitten miettii ihan firman sisäistä tekemistä, niin päteekö toi sananlasku myös, ei pelkästään myynnillisesti tai sen oman tuotteen tai palvelun tarinallistamisessa, vaan myös ihan siinä konkreettisessa tekemisessä? Pätee hyvinkin paljon. Eli se on oikeastaan, jos miettii ihan jonkun ratkaisun kaupallistamista, niin se on hyvä, että se on tutkittu ja tiedetään tasan tarkkaan, mitä se sisältää ja siellä on tutkimusdataa takana ja kaiken näköistä. Mutta sitten loppupeleissä niin kaupalliselle ihmiselle, niin ketä oikeasti sitä niin kuin myynnillisesti edistää, niin sille on tärkeämpää, että se tietää ne perustoiminnallisuudet ja sitten, jos asiakas heittää jotain vasta-argumenttia, niin se osaa niihin vasta-argumentteihin vastata. Eli se pystyy aina vastaamaan joo, ja sillä pystyy tekemään myöskin tämän. Eli siinä on aina se semmoinen, se on ihan pelkkää myyntitekniikkaa oikeastaan, mutta myyjillä pitää olla, niin kuin se valmius pitää olla sillä tasolla. Ja sitten jos se menee paljon tieteellisemmäksi, että sieltä tulee vielä enemmän kysymyksiä, niin sitten se voi sen pallo heittää jollekin, joka sitten osaa mennä sinne detaljitasolle ja kertoa ne asiat niin kuin ne on. Joo. No sitten tässä lopussa voisi vielä pikkasen käydä läpi teidän yrityksen tulevaisuuden näkymiä ja sitä, että mihin suuntaan te nyt sitten itse tällä hetkellä olette menossa ja minkälaisia tavoitteita teillä on? Joo, mehän ollaan oltu semmoisella stabiililla, rauhallisella kasvupolulla aika lailla tässä nyt viimeiset vuodet ja se on ollut ihan meidän oman strategian noudattamista, mikä tuossa taannoin rakennettiin muutama vuosi sitten ja niin nyt me oikeastaan koitetaan sitten erityisesti tuolla teknologisella puolella ja erityisesti annosteluteknologisella puolella niin ollaan nyt kehittämässä ja tutkimassa mahdollisuuksia miettiä koko tämä esimerkiksi tämä putkistohuoltokuvio niin päin, että putki osaisikin tulevaisuudessa itse lääkitä itseensä. Eli se tarkoittaa sitä, että se pystyisi tekemään vähän enemmän diagnostiikkaa omasta tilastaan ja tekemään sen puolelta päätelmiä, että mitä lääkettä sinne tarvitaan, kuinka paljon, koska ja mihin. Ja tämä käytännössä tarkoittaa siis sitä, että tämä toteuttaa tätä meidän pitkän aikavälin ajatusta siitä, että me vähennetään kemian käyttöä. Eli tulevaisuudessa niin meidän statementti asiakkaille on, että mitä vähemmän ostat, sen parempi. Koska siinä on sitten taas näitä muita argumentteja. Asiakas säästää siinä ja tiedän jo nyt, että me varmaan tullaan tallaan aika monen volyymitoimittajan varpaille, mutta se on se meidän juttu. Ja tästä täytyy niin kuin tämmöisellä pienellä toimenpiteillä niin viedä tätä meidän tätä firman agendaa eteenpäin. Ja koko ajan sanotaan näin vielä, että olla hereillä ja semmoinen lapsenomainen uteliaisuus aktiivisena, että
mitä kaikkea muuta tässä voidaankaan vielä keksiä. Kyllä me ollaan aika lailla vielä alkutaipaleella ja kuka sitä tietää, mihin me vielä päästäänkään. Siihen pitää uskoa. Niin itse asiassa on ihan just jännä, että jos miettii, mihin just viittasit, tämä älykäs ratkaisu sitten putken sisään, jos ne voi sanoa, niin että miten autetaan asiakasta kuluttamaan vähemmän. Juuri näin. Ja se on nimenomaan se asia, että se täytyy kuitenkin aina miettiä, että siinä aina se taloudellinen kärki kaikessa liiketoiminnassa niin tulee ensin. Että me haluttaisiin varmaan kaikki sanoa, että näillä ympäristöstatementeilla niin olisi myynnillinen kärki, mutta aina siinä tulee kuitenkin tuo ekonominen kärki edellä ja sitten nämä lisäarvot siinä jälkijunassa, mutta tässä oikeastaan niin kuin päästään sitten toteuttamaan sitä, että siinä vähän niin kuin kaikki voittaa. Eli kun kemiaa kuluu vähemmän ja sitä päätyy luontoon vähemmän, sitä päätyy erilaisiin muihin prosesseihin vähemmän, niin se on pitkässä juoksussa tosi iso juttu. Millä tavalla sitten esimerkiksi regulaatio saattaa vaikuttaa semmoisiin ylimääräisiin kustannuksiin, mitä sitten asiakkaille saattaisi tulla, jos käyttäisi tämmöisiä ihan perinteisiä kemiallisia tuotteita? No, se on sanotaan nyt jo nähtävissä, ei pelkästään kotimaassa, mutta myöskin tuolla ulkomailla, että monet jätevesiä vastaanottavat instanssit, vedenkäsittelylaitokset ja muut tämmöiset toimijat, niin ne on nyt jo ruvennut mittaamaan jätevesikuormaa ja sitä kautta laittamaan hintalappua sen kuormitettavuuden mukaan. Ja silloin se tarkoittaa sitä käytännössä, että jos me pystytään tekemään sille jätevesikuormalle jotain jo ennen kuin se lähtee sieltä purkupisteestä sinne käsittelylaitokseen, niin me säästetään sille asiakkaalle niitä kustannuksia. Ja sitten taas me kevennetään sen jätevesilaitoksen kuormaa siellä toisessa päässä. Eli silloin ikään kuin kaikki voittaa. Ja tämä on oikeastaan semmoinen, mikä on tosi mielenkiintoinen alue, koska sitten me voidaan laventaa tuolta putkista huollosta ihan tuonne teolliseen jäteveden käsittelyyn ja siis ihan vaikka kaikkiin tämmöisiin polttoaineperäisiin jätteisiin ja kaiken näköisiin systeemeihin. Toi on hirveä, mä sanoisin näin, että onneksi meillä on nyt tässä rajattu aika tässä podcastissa, mutta toi mikrobiteknologia on semmoinen Pandoran lipas hyvässä ja kaupallinen Pandoran lipas korjaa vielä, että siellä on vielä paljon asioita, mitä me voidaan hyödyntää ja kyllä me halutaan niin olla siinä niin kuin ihan etunenässä niin kuin tekemässä sitä hyvää, mitä me niiden kanssa saadaan aikaan. Niin kyllä, jos sitä miettii semmoisen kuvitteellisen asiakkaan näkökulmasta, että olisi joku tuote, mikä auttaa säästämään rahaa ja sitten sen lisäksi on vielä aiempaa tuotetta ympäristöystävällisempi, niin sitten on hyvin vaikea keksiä mitään syytä, minkä takia sitten semmoista tuotetta ei käyttäisi. Kyllä. Maailma menee eteenpäin ja kyllä se täytyy sanoa, että kaikkea ei ole vieläkään keksitty. Eli mä henkilökohtaisesti odotan innolla, kun tämä talous lähtee tästä nousuun, että miltä se vielä meillekään näyttää. Mutta joo, hyvä. Nyt musta tuntuu, että on aika hyvä ja perusteellinen paketti. Niin tuleeko sinulla tähän loppuun vielä jotain mieleen semmoista, mikä olisi jäänyt sanomatta tai muuten vielä sitten, mitä voisi heittää? No, nyt ollaan vaikka aika lailla niin kuin alkutaipaleella vielä ja vaikka tässä on paljon tapahtunut ja paljon kehitetty, niin kyllähän tämä nyt tästä oikeastaan lähtee aika paljon sen suuntaan, että me ollaan aika paljon mukana nyt noissa tulevissa uusissa laivanrakennusprojekteissa ja tiettävästi mä nyt ainakin sitten tuonne taas kevättä kohden, niin lähden tuonne Amerikan suuntaan ja aika moneen muuhunkin maahan, että tässä on muistaakseni nyt sitten ihan muutamiakin maita, missä sitten täytyy lähteä tätä agendaa edistämään. Että kyllä tässä niin kuin vauhti varmaan kasvaa ja sitä kautta sitten katsotaan mihin päästään. Mutta hyvä. Hei Mikko, oikein paljon kiitoksia vierailusta. Kiitoksia. Tämä oli mukava käydä näitä juttuja läpi. Ja kiitos kaikille katsojille ja kuulijoille. Käykää ihmeessä tsekkaamassa SmartPipen nettisivut osoitteessa smartpipe.fi. Jos yrityksesi on kiinnostunut tulemaan vieraaksi Puheenjohtajan B2B-podin,
pistä sähköpostiosoitteeseen myynti@puhemedia.fi. Eli jos yrityksesi on kiinnostunut tulemaan vieraaksi Puheenaihe B2B-podiin, pistä sähköpostiosoitteeseen myynti@puhemedia.fi.